Moikka! Ja mä esittelen mun kasvomaskin tässä videossa. No mulla on tämmönen. Tää on mun siitä kiva, että mun kaveri on antanut tän mun mielestä mulle, tai sitten mun äiti on ostanut tän mulle, mutta mä en nyt tiedä. Mä en oikein tiedä. Joo, mulla on näitä aika paljon. Ja sitten mulla on tämmöiset ihanat, mä en pysty luopumaan näistä normaalista. Normaali on mun lempikauppa. Mä teen siellä joskus ehkä videon. Niin tämmöiset, nää on aivan ihanat. Nää on niin ihanat. Se kattokaa nyt kuinka tää ihanakin on. 1 euron on mun mielestä. Sitten tääkin on aivan ihana. Siis näitä mä ihailen aina keskisellä. Nää on aivan ihania. Mutta siis. Ja sitten tämmönen käsimaski. Mä saan näitä paljon jouluahaksi. Nää on tosi kivoja. Sitten mulla on ihana kettu. Ja sitten mulla on tämmönen ihana sharki. Ja sitten Minions, tosiaan näitä ei ole enää normaalissa, mutta ennen on ollut. Ja sitten mulla on tämmöiset, näitä on tuolla Jyväskylästä, jos tiedätte mikä on Kärkkäinen. Niin tää pipari on ihana, näitä saa vain tosiaan joulun normaalista, niin kannattaa käydä siellä, se on aivan ihana kauppa. Sitten on tämmönen mastinkerrontapaketti, mutta mä annan sen vihreän pikkusiskolle, jos joku tietää tämän, niin jos mulla on auki kommentit tässä videossa, niin pistäkää sinne. Ja sitten ihana tämmönen. Tiedätte varmaan sen 15 euron pakkauksen sen, missä oli näitä 5. Niin tiedätte varmaan sen, niin siinä mä sain ne. Sitten tämmöset ihanat ilmoitut. Ja sitten tämmönen. Sitten tämmönen. Sitten tämmönen. Sitten tämmönen. Tämmönen. Sitten tämmönen. Mä en edes muista, että onko näitä enää, mutta on tosiaan tätä samaa mallia kuin noin. Ja sitten tää on aivan ihana. Ja tämäkin, tää on tosiaan 6 euroa käsisellä. Ja tääkin on aivan ihana mun mielestä. Ja sitten nääkin on ihan kivat. Mutta mun kaveri on sanonut, että nää ei ole semmosille. Nää on semmosia aika vahvat mun mielestä. Käydä mun kaveri on ainakin mun mielestä. Mulle sanoi niin. Ja sitten on näitä, jos joku tietää nää keskisellä. Kaikki aina tykkää puristella näitä, mutta mä en aina ihan. Mun äiti on antanut tän, tää on yksi mun lempikasvomaskeista. Ja sitten tää on tosiaan tätä samaa kuin tämä. Mä en nyt oikein. Sitten tästä mä en tykkää kauheasti, mutta olikin tääkin oikeasti aika hieno. Ja sitten mulla on tämmösetkin. Mulla oli aika paljon jalkamaskeja. Tai no ei nyt niin paljon, mutta ne on kivoja. Ja tästä mä tykkäsin ihan sikana. Tää on tätä vipuraa. Jos joku tietää tän, niin pistäkää kommentti, jos tässä on kommentit. Sitten on tämmönenkin. Mulla on näitä mun mielestä 2, mutta erilaisia. Ja sitten tämmönen ihana panna. Ja tämmönen. Mä näin näitä joululahjaksi 2. Sitten tämmönen. Ja tämmönen banana. Ja sitten tämmönen keiju. Tää on tosiaan sitä samaa. Ja sitten tämmönen ihana panda. Ja sitten jalkoihin tämmönen maski. Ja sitten tämmönen toinen. Se sai synttärilahjaksi. Sitten tää oli se, mitä mä tarkoitin. Ja sitten mulla on näitä 2, tämmönen toinen kissa, mutta tää on vähän outo. Mutta ei se haittaa. Ja sitten tää oli yksi mun lemppari. Tää on oikeesti aika hieno. Ja sitten mulla on tämmönen hiusmaski. Ja sitten tän mä sain samassa paketissa kanssa. Ja sitten tää Olaf on aika ihana. Mä rakastan niinku näitä hienoja Disney-kasvomaskeja. Ja sitten mä sain tämänkin joululahjaksi. Tää on oikeasti niin hieno ja kiinnostava. Mutta mä rakastan kasvomaskeja. Ja sitten tiedätte varmaan tätä Pure ja Kare.
niin mä ostan näitä. Ne on hyviä. Sitten tämmöiset ihanat on löytynyt H&M:ltä. Ne on aivan ihanat. Sitten tämmönen. Mulla on tätä aika paljon, mutta mä oon käyttänyt tämmösen semmoisen sininen, jossa on jotakin punaisia marjoja. Sitten tämmönen toinen. Mä oon käyttänyt tämmösen apinan, jos tiedätte mikä se on. Ja sitten tämmönen. Aika hieno mun mielestä. Ja tämänkin sai joululahjaksi. Ja tää on mun mielestä aivan ihana. Mä oon etsinyt tätä niinku aina. Oon kattonut netistä ja kaikkea, mutta ei ole löytynyt. Ja sitten tää on kans aika upea ollut. Sitten tämmönen milk. Se on tääkin joululahjaksi. Ja sitten näitä saa tosiaan vaan jouluna. Mutta löydänköhän tästä? Joo, tässä tämä mummo. Niin nämä kuuluvat yhteen. Niitä saa normaalisti. Ja nämä on kanssa niitä, mitä mä äsken näytin ne. Ja tääkin on ihana tää Jasmin. Mun mielestä tääkin on aivan ihana. Tää oli mun mielestä äiti on löytänyt tän Rustasta, oliko? Tai en mä tiedä. Ja sitten tämmönen särki. Se on kuuluu samaan tohon. Ja sitten mä sain tän mun serkulta. Kun se sai Mysteeriboxista tommosen. Se ei oikein varmaan välittänyt siitä. Mulla on tämmönen toinen, kun mä sain tän kaverilta tai ostin tän ite. Ja sitten mulla on tämmönen laama. Joka hieno mun mielestä. Mä oon sit ylöä näin paljon, vaikka mulla on hirveästi täällä vielä. Ja sitten mulla on tämmönen. Mä ostin tän mun kaverin kanssa, kun mä kävin salessa. Sitten mulla on tämmönen. Sitten mulla on vähän saippoita. Mä sain tämmösiä saippoita, jos joku tietää ton. Ja sitten mä sain tämänkin Jyväskylästä joululahjaksi. Ja sitten tää. Mä rakastan näitä. Mulla on tosiaan näitä 2, mutta mä nyt ostin vaan tämmösen ihan hyviksen. Ja sitten tää on ollut varmaan mulla joku 4 vuotta olisiko ollut tai jotakin. Mä annan tämmösen ruusun mun kaverille, mutta ei se nyt mua enää haittaa, kun se on jo käyttänyt sen. Niin tämmönen ihana pataatti. Ja sitten tämmönen kettu. Tää on ihan sikasöpö. Ja sitten tämmönen... Mikä tää nyt on? Simpuka. Sitten koala. Se on niin söpö. Ja sitten tämmönen ihana vesimelooni. Ja sitten tämmönen ihana hylje. Sitten tämmönen panta. Sitten tämmönen joku, mä en edes tiedä mikä tää on. Sitten tämmöset ihanat silmälaput. Tämmöset silmälaput. Tommonen. Tämmönen. Sitten tämän mä sain mun kaverilta ystävänpäivän lahjaksi. Tämänkin mä sain joululahjaksi. Mä ostin huvikseni. Tän mä sain kans. Ja sitten mä sain tämmösen saippuan kanssa tästä samasta sarjasta. Ja sitten tämmönen ihana mikkihiiri. Sitten tämmönen vähän hassu. Kattokaa nyt se hampaita. Sitten ihanat pinkit. Sitten tämmönen panta, joka on mennyt vähän solmuun. Sitten tämmönen panta. Mulla on semmonen kissa ja kaikkea muutakin, mutta tiedän missä huulimaskin. Mulla ei ole ikinä ollut tämmöstä. Ja sitten pampi. Tää on aivan ihanaa, I love! Ja sitten näitä top model, näitä. 15 minuuttia vaan. Kalliita kasvomaskeja sitten 15 minuuttia vaan. Mun mielestä mulla on joku kasvomaski, mitä piti vaan pitää 5 minuuttia. Nääkin on ollut mulla kauan, koska nää on äiti antamia. Sitten tämmönen kasvomaski. Voi olla, että mulla on osa samanlainen, koska no tietenkin. Jos on näin paljon kasvomaskeja, niin tietenkin on samanlaisia. Sitten tämmönen. Ja sitten tämmönen. Näitäkin mulla on 2. Toi kissa on aivan ihana.
Ja sitten tämmönen I love you. Ihana. Se on ihana. Mä annoin tommosen äitille joululahjaksi. Sitten mulla on tämmönen saippua. Sitten mulla on tämmönen kylpypommi. Sitten mulla on tämmöset käsijutut. Sitten mulla on tämmönen. Ja tämmönen. Ja tämmönen. Tää oli tosiaan 3 euroa jossakin, mutta yhdessä se oli 1 euro. Sitten tämmönen ihana soipomtuun kaverin väritti siihen. Ja sitten mulla on näitä 2, mutta tää on aivan ihana. Ja sitten mulla on näitäkin 2, ootte ehkä saatanut nähdä. Ja sitten on tämmösen nää emoikäsmonskit, on aika ihania. Ja sitten on näitä koiria, en oo varma, että ootteko vielä nähnyt näitä. Mutta sitten tämmönen karhu, tää on aivan ihana. Mullahan oli tämmönen, mä näytin että äsken, niin mulla oli tämmönen 2. Ja sitten mulla on tämmönenkin, se oli jossakin tuolla. Tossa. Samikset! Sitten pandojakin mulla on 2. Sitten tämmönen perhonenkin. Sitten tämmönen koira. Ja sitten mulla on tämmönen joululahjaksi. No aivan ihania. Ja tätä sarjaa mä tarkoitin. Ja siis tää oli se 1 euron. Tai joka semmoinen. Sitten mä sain mun kummisediltä. Ja sitten tämmönen ihana. Ja sitten jotakin saippua. Sitten mun mielestä tämänkin piti olla face maski. Ja tää oli joululahjaksi. Ja tämän mä sain kans. En joululahjaksi, vaan ostin. Nää on aivan ihanat. Normaalissa on siis näitä vielä. Nää oli aivan ihania, näitä ei oo oikeesti siellä enää. Sitten lisää saippua. Ja lisää. Mä oon käyttänyt jo tätä. Ja tätä. Ja sitten tätä. Ja tämmönen. Tämmönen ihana flamingo taas. Ja sitten top model tietenkin. Tämmönen. Ja sitten tämmönen. Tämmönen kylpysuolo. Kommentoikaa, jos mulla on kommentit päällä, että onko teillä ikinä ollut kylpysuolo. Ja sitten tämmönen saippua. On tämmönen aika hieno. Haatparan värinen. Sitten tämmönen. Ja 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 tämmönen. Siinä mun kaikki. Heippa! Ei vielä. Täällä äiti vahingossa osti samanlaisen kasmaskin. Tämä. Ja sitten tämmösen ihanan sypön kissan. Kommentoikaa, jos mulla on 3 minuuttia päällä. Sori, jos mä sanon tätä 100 kertaa, mutta jos te tykkäätte kissoista. Ja tämmönen ihana musta kissakin. Toi kissa on yksi lämpäri. Ja sitten tämmönen, tää on aivan ihana niinku jääkuningatar. Aivan ihana mun mielestä. Sitten tääkin on aivan ihana. Ja sitten tämäkin on aivan ihana. Tää on tosi söpö oikeastikin. Ja sitten Stitch! Oikeesti, miten voi olla Stitch-kasvomaskeja? Kommentoikaa, jos teillä on Stitch-kasvomaskeja. Oikeesti nää on niin ihan. Kato nyt kuinka söpö se on. Stitch! Mä en oikein välitä siitä Stitchistä, mutta on se varmaan ihan ok. No heippa, nähdään seuraavalla videolla. Niin joo, moikka!